Tässä on yksi esimerkkitapaus. Time-lehti julkaisi jutun 3.8.2014, kun Israelin armeija teki tämmöisen YK:n palestiinalaisjärjestön, pakolaisjärjestön kouluun iskun. Sodan aikana näistä UNRWA-kouluista löytyi 3 kertaa Hamasin raketteja, ja yhdellä kertaa ne järjestön ylläpitäjä YK, hyvä toimielin täällä, se sanoi, että me luovutimme ne Gazassa paikallisille viranomaisille, siis Hamasille. No, tässä on kuvakaappaus Time-lehden uutisessa, missä myös tämä YK-pääsihteeri tuomitsee jyrkästi kouluun tehdyn iskun Rafahssa. Ja kuvassa palestiinalaismies kantaa haavoittunutta tyttöä, ja siellä on tosi tilanne päällä. No sitten seuraavana päivänä niin koko tämä mediahässäkkä on tuottanut semmoisen ilmiön, että niin kun, yksittäiset kansalaiset ja tällaiset pro-Israel-järjestöt ja tällaiset toimijat tekee koko ajan niin kuin omaa tämmöistä media-analyysiä. Ja yksi tällainen blogi, jota tiedetään, että kyllä journalistitkin seuraa sitä, ja se on ilmeisen luotettavana pidetty semmoinen kuin nimimerkki Elder of Zion. Selvitti vähän, se sai haltuun tämmöisiä kuvia tästä tilanteesta. Niin tästä näkyy kuvasarjasta, että tänne niin kuin raivataan tilaa ja tänne kannetaan haavoittunut tyttö ja asetellaan se tuohon kameroita varten erikseen. Ja sitten juostaan ambulanssiin, jotta saadaan se kamerakuva siihen sitä ambulanssia varten. Time-lehti on ilmeisesti seurannut tätä tilannetta, koska nyt jos tuonne saman uutisen kaivaa esiin, ja se näyttää toisenlaiselta, siinä on ihan toinen kuva. Time-lehti ei kerro, että se on vaihtanut tuon kuvan, mikä siinä alkuperäisessä uutisessa oli. Siis nämähän on ihan todellisia ihmisiä, eläviä ja kuolleita, ja näiden ihmisten kärsimys on aivan totta. Mutta nyt kysymys on siitä, että millä tavalla kameroita varten asetetaan ruumiita näytille, että luodaan mielikuvia. Se on minun mielestäni tässä niin kuin tämä olennainen kysymys. Nämä ovat